Ole varma siitä, että luomisen korkein tavoite ja tärkein tulos on usko Allahiin. Ihmiskunnan kaikkein korkein arvo ja aste on Allahin tuntemus ja usko Allahiin. Djinnien ja ihmisten säteilevin onni ja suloisin palkkio piilee rakkaudessa Allahiin ja Allahin tuntemuksessa. Ja ihmishengen ja sydämen puhtain ilo ja nautinto sisältyy Allahin rakkaudessa piilevään hengen hurmioon. Kyllä, kaikki todellinen onni, puhdas ilo, suloiset palkkiot ja selkeä onni piilevät Allahin tuntemuksessa ja rakkaudessa Allahiin. Ne eivät voi olla olemassa ilman toisiaan. Risale Nur -kirjakokoelmasta.